No moro! Tämä olisi tämmönen video. Eli tämä on nyt sitten sen suunnanvaihtokytkennän tämmönen lähtökohta, mikä tässä sitten on. Ja mä olen tehnyt tähän samaan tuttuun levyyn tämmösen niin kuin lähtökohdan. Elikkä tossa mulla on keskus. Tämä sama keskus tossa, mitä on ollut täällä monesti tossa. Sitten on tämmönen kytkentäkoppa täällä. Siellä on vähän riviliittimiä tuolla. Sitten tässä on ne kontaktorit. K1, K2, lämpärille. Voidaan katsoa tarkemmin läpi ne. Sitten tossa on riviliittimiä täällä. Ja sitten tossa on täällä painikekkotelo. Se on tossa ton näköinen. Siellä näkyy vähän johtoa jo ihan tarkoituksella. Sitten tämä on sen kansi. Ja sitten vielä se moottori, mikä on ollut jo tossa käytössä jossakin, niin on tossa. No lähdetään katsomaan sitä piirikaaviota tässä hieman sitten uudelleen tässä. Ja tässä nähdään semmonen homma, että mä olen tästä merkinnyt tämmöisellä yliviivaustussilla 2 tommoista pätkää. Elikkä tosta tonne sekä sitten tästä tänne, näin. Ja se idea on se, että aina kun tommonen joku piuhanpätkä tai johto tossa on vedetty, niin sitten jollain kynällä tommonen viiva tohon. Toi on tehty, sitten tämä on tehty tossa, koska monesti käy niin, että jos on tosi pitkä tämmönen niin asennustyö, ehkäpä tästäkin tulee semmonen, että jos nyt sitten tosta ei merkkaisi mitään. Jos joku ei laittaisi koskaan mitään tässä näitä, niin tulisi, että jaha, missä kohtaa mä olin, että olenko mä valmis, että onko jokainen tästä tehty tuolla ja näin. Elikkä voi päätellä semmoisen asian, että sit kun tässä jokainen piuha tässä on niin kuin väritetty jollakin tavalla, niin sit se on valmis. Ja sitten tässä olen pistänyt pienen tarkennuksen. Eli tässä mä olen muuttanut tässä nyt sitten siinä, että tämä seispainike tässä on S0 ja S1 on vasemmalle ja S2 on oikealle. Ja ne pätkät, mitä mä tossa olin jo vetänyt siis, oli tämän paneelikotelon sisällä tuolla. Eli S0 painikkeen liittimestä 2, eli tämä näin. S1 liittimeen 3, mikä on tuolla. Eli tämä tässä pätkä, mikä tossa menee, on tehty. No sitten myöskin lähtee S0 painikkeen liittimestä 2, S2 liittimeen 3, mikä on tuolla. Ja tämä on se toinen pätkä, on näin. Ja sitten tässä päästään kohta vähän niin kuin vauhtiin. Ja mä teen ehkäpä nyt sitten näin, että mä teen tämän puolen tuossa ensiksi. Eli periaatteessa tämä päävirtapiiri, mikä tässä on. Siinä on ihan semmonen syynä, että nämä periaatteessa tässä, nämä täällä kun tulee tonne kontaktoreihin täällä, niin ne on niinku tässä kytkentäkopassa, mikä täällä on. Ne on niinku täällä vähän niinku alempana, tai tuolla niinku pohjalla päin. Niin, että sit jos mä tekisin tämän ensiksi, se pitäisi sit niinku tunkea nämä sinne alle jotenkin, niin okei, mä teen nämä tässä sitten ensiksi. Ja mä teen tässä vielä ehkäpä sitten sillä lailla, että mä kuvaan aina pätkittäin tämän homman omiksi videoikseen. Että ensiksi vaikka sitten ton tekeminen, sitten tämän tekeminen, sitten tossa kytkentö ja riviliittimiä, keskus on omia videoinaan. Koska jos se niin tekisi kaikki putkeen, tulisi tosi pitkä video. Mä veikkaan semmoista tuntia, niin ei semmoista ketään katsoa. Noin. Eli tässä oli näin, että tässä oli sulake tossa, oli vahetotsi, mikä mulla on täällä. Ja sitten mä tossa sitten vedän sen tossa MMJ 5 kertaa 1.5 kontaktorin liittimiin 1, 3, 5. Ja nyt tämä sulake tässä, se on mulla tossa, on näin. Ja sitten mä teen varmaankin näin, että mä tosta lähden tekemään näin sen tuolta holkkitiipisteistä läpi. Ja sitten tuolta toisesta sisälle, tosta isommasta, tosta ja sitten tästä. Ja sitten mä tuon sen täällä sitten eteenpäin. No niin, hän on tossa vedetty. Eli tosta meni näin, täältä tonne. Ja olen tässä sitten kuorinut sen tolleen pitkäksi tuolla. Siihen vähän pelivaraa. Ja tämä nyt oli helppo homma. Tää on helppo ja tuttu homma, mutta tehdäänpä tässä kuitenkin se näin. Elikkä tämä oli siis vikavirrattu lähtö tossa näin. Jotenka, jos tähän tulee vaiheet,
sitten se 0 tulee totta kai tonne. Ja pistänpä sitten tosta näin, että voidaan tosta sitten kuoria pistää sen täältä takaa. Vaikka sitten tuolta liittimeen joku vaan. Vaikka toi. Noin, se olisi sitten siellä. Laitan ton tonne. Sitten tosta toi maa. En kuori yhtään, jätän siihen pelivaraa ihan tahallaan. Ja laitan se vaikka tosta liittimeen toi. Tästä näin. Tuolta. Ja sitten tässä vaihe 1, 2, 3. Ja se idea oli se, jos vielä on jäänyt joku epäselvyys jollekin, että siis tässä kohtaa pitää olla äärimmäisen tarkka siinä, että mikä on se vaihejärjestys, kun se tosiasia oli, että jos kolivaihemoottorille menee väärä vaihejärjestys jollakin tavalla, niin se pyörii sitten väärään suuntaan. Okei, no joo, L1, eli ruskea, tonne, L2, musta, tonne, noin, L3, eli harmaa, pistän tonne. Se on näin. Tämä puoli niin olisi tässä. Noniin, sitten tämä itse kytkentäkotelon puoli. Ja ne menivät siis tässä L1, 2, 3, K1 liittimiin 1, 3, 5. Ja sitten tässä on näin, että kolivaihemoottoreissa sitä nollaa nyt ei tarvita, kun se kuorma on symmetrinen. Mutta mulla on kuitenkin siellä sillä valmiit liittimet ihan tahallaan. Ja sitten tuossa maartus tulee totta kai automaattisesti. Se niin kuin lukee tuolla omalla tavallaan tuossa. Täältä se maartus menee niin kuin täältä kaikkien läpi tonne, vaikka tästä siinä ei niin kuin näy. Okei, eli tää on mulla K1 tossa, tämä näin. Ja otanpa sitten tuolta ne vaiheet tästä käsittelyyn ja tuosta lähden kytkemään näin ja jätänpä tonne myöskin vähän sitten pelivaraa, jos tarvii sitten kytkentämuutoksia tuossa tehdä. Noin, niin tossa oli, pistäpä tosta poikki. Näin. Ja liittimeen 1, mikä on tuolla. Se olisi tossa. Noin. Ja sitten seuraavaksi tosta on 2. Se olisi tuolla. Ehkä jostakin tosta poikki. Ja sitten noin. Sitten tosta liittimeen 3, mikä oli näin. Siinä voi olla kyllä semmonen, että joku malli, joku muu valmistaja, niin ei ne välttämättä ole sit ihan niinku samat ne noi liittimien numerot tai näin. Yleensä ne on, mutta ei ole aina. Et sit jos ne on jotenkin eri, niin sit pitää vaan päätellä, että se on nyt näin. Et siinä on 3 kappaletta, sit tossa vaiheet pystyy laittamaan päälle ja pois. Siis sulkeutuva kosketin. Noin. Ne ovat tossa. Ja sitten noin. Sitten tossa mulla on riviliittimet tässä 5, 6, 7. Niin menevät tossa sinne moottorille. Niin kytkeenpä sitten tässä näin, että koska nämä tulevat menemään sinne moottorin loppujen lopuksi, niin kytkeenpä sitten tossa noihin riviliittimiin tossa. Ja pistäpä tosta. Eli tosta poikki. Näin, ja sitten tuolta maalatus. Tonne riviliittimen. Ja sinne sopii semmonen, näihin riviliittimiin totta kai sopii semmonen pieni talttapaineruuvari. Tossa aika monta kokoa voi löytyä, mutta noin. Ja sitten tossa toi 0. Olisi tossa. Kytketään se ja sitten tonne. Se olisi tossa.
Noin. Ja teimme tässä siis äsken tämän vedon, mikä oli tuolla. 1, 3 ja 5, mikä on tossa. Ja periaatteessa nämä tässä on vähän niin kuin tehty jo valmiiksi tämä, että tää on niin kuin se keskuksen tämä sisäinen. Että tämä olisi tässä konkreettisesti tossa olisi se virtakisko, mikä menee sille 3 sulakkeelle sitten siellä. Noin. Sitten jatketaan. Eli tossa. Sitten tulee tässä 3 kappaletta tämmöisiä johdonpätkiä. Eli K1 sitten myöskin noista samoista liittimistä 1, 3, 5 menee tuohon naapuriin K2, 1, 3 ja 5. Ja mä oon tähän tehnyt vähän niin kuin valmiiksi 3 tämmöistä pikku jomppilankaa. Näin. Noin, eli nyt tässä pitää sitä aukaista kuitenkin nämä vielä tässä niin. Eli tosta, tästä ja tästä. Ja näihin liittimiin tässä, niihin menee 2 kappaletta johtoja aina vierekkäin tonne. 2 semmoista niin johdon paikkaa. Niin toi menee sitten tonne. Eli tosta. Noin. Sitten tuossa kiristetään tämä puoli. Sitten tämä tästä. Toi. Sitten L2. Tosta. Tänne. Menisikö? Vähän aukasta lisää. Noin. Tuolta. Tänne. Eli jos on kiinnostunut periaatteessa sitten siitä, että semmonenkin sähköalalla on semmonen, että on keskusvalmistamoja Suomessakin monta, niin se ei ole ehkä hirveästi niinku ulkotöitä, että tehdään jossakin verstaassa niinku tämän näköistä hommaa. Se on varmaan mielenkiintoista. Noin, sitten tossa L3, eli nämä tässä on kytketty rinnan periaatteessa tuosta noin, nämä täältä. Joten mä pääsen tästä laittamaan sitten näin, että toi oli tehty, tämä on tehty ja toi oli tehty. No sitten tässä nähdään seuraavaksi se vaiheiden vaihtojuttu. Eli tossa 1, 2 tossa sitten tässä vaihtaa niin kuin vaihtaa täällä päittäin. Ja vielä sitten näin, että tässä on se lämpörille F4, mikä mä tossa otin äsken irti. Se on mulla tässä näin. Niin tämä tulee sitten tonne K1 liittimiin niiden toisien johtimien kerran on tossa. Tehdäänpä se. Noin. Sitten mä teen tästä näin, että tosta lähtee 2 liittimeen 4, mikä on näin. Mutta nyt tästä tuli tämmönen yksi pikku tämmönen kysymys, mitä mä itse tunnustan, että en oikein tiedä. Että nyt kun tämä tulee tähän, tämä lämpärille, tämä tulee tänne liittimiin, mitkä on täällä, niin tuleeko siitä varmasti luotettava liitos, jos tämän kaverina tässä, jos tämän kaveri tässä on tämmönen johdin tossa, pitää olla samassa liittimessä siellä, niin tuleeko siitä varmasti luotettava liitos? Nimittäin jotenkin mä ajattelen, että siihen olisi valmistettu semmonen jonkinnäköinen tämmönen niinku rimotus tässä, semmonen pala näin, mikä menee täältä, joka vaihtaa ne vaiheet siellä keskenään, siis jonkun. Niin ja vieläpä tässä on tämmönen, että tässä on tämmönen levy, mikä tässä on, niin kyllä sen tästä takaa sen pystyy kytkemään, mutta mä tossa koitin ottaa selvää ABB-sivuilta, niin en heti ainakaan löytänyt semmoista. Eli mä kytken nyt tänään sen näillä sillankuilla. Näin. Mutta jos semmonen joskus tulee vastaan, niin mä teen uuden videon ja vaihdan sen. Okei. Sitten jatkuu. Eli tosta liittimestä 2, mikä oli täällä. Pistän sen tonne. Liittimestä 2. Noin. Liittimen 4, mikä oli sitten tossa. Noin. Ja tätä mä vielä en voi kiristää, kun tänne tulee sitten semmoinen lämpärillä vielä. Noin. Ja sitten seuraavaksi tuossa laitan sitten näin, että 4 sitten 2 ja siellä on niinku se vaihevaihto sitten siinä kyseessä tuolta
joka on näin. Laitanpa sen sitten tonne odottamaan kytkentää. Noin. Ja se viimeinen tuolla sitten on 6/6. Eli L3 tuossa sitten ei vaihdu. Eli tuolla. Noin. En mäkään nyt kaikkea tiedä tässä maailmassa. Sitten tuolta ja se menee tuonne 6. On näin. Ja sit mä rupean leipomaan paikalle tuota lämpörelettä. No niin, ja tässä nyt sitten kovan varmistelun ja mittauksien jälkeen tossa totesin, että kyllä ne siellä sitten on ihan riittävän kireellä ja ne pysyy hyvin siellä nämä langat, mikä menee tonne se vaiheenvaihto. Noin. Ja sitten tosta mä tiedän, että mä tosta oon vetänyt sitten ton ja sitten tän. Noin. Ja sitten tässä seuraavaksi tulee se, että se moottorille tuleva kaapeli tuolla menee sitten näin, että menee tuossa riviliittimiin 567 ja siitä tulee myöskin tossa sitten näin, että lämpöreeltä menee sitten sinne riviliittimille. Noin. Eli jos nyt sitten tämä näin. Eli lämpöreleen kautta tossa L1, 2, 3 pitäisi mennä tonne moottorille, joka lähtee tästä loppujen lopuksi. Niin tosta L1, L2 ja L3. Tehdäänpä semmonen. Ja tosta vähän kuoritaan ja sitten tuolta tonne tänne liittymään. Tuolta ja tästä kiristän tämän. Noin. Ja sitten mä sen vien tuolta seinää pitkin sen näin ja liittimeen 5, mikä on tossa. Mulla L1. Ja pistänpä sen sitten tuolta tonne. Noin. Ja kiristän sen näin. Sitten tossa vähän samalla tavalla tossa musta. Sitten tossa toi harmaa tonne. Sitten tosta toi musta. Et tässä kohtaa ei voi periaatteessa sanoa, että tää olisi L2, koska se jossain vaiheessa se on L1, jossain vaiheessa on L2, riippuu, että kumpaan suuntaan toi kone pyörii. Sitten jostakin tästä ja sitten tuolta. Ja sitten tähän L2, se olisi tossa ja sitten vielä L3. Sitten tonne vähän aukastaa ensin. Ja sitten tosta. Noin. Ja se myös tuolta niinku takaa. Tuolta mä sen käännän ja käännän sen tosta tuohon. Ehkä jostakin tosta poikki. Ja sitten tonne liittimeen 7. Noin. Se olisi tossa. Noin. Ja sitten tässä seuraava työvaihe on se, että mä laitan tonne sen moottorin kaapelin tässä. Ja tässähän oli näin, että mä oon tästä tehnyt valmiiksi sen näin. Siinä jossakin moottorivideossa kun mä tein, niin mä tein tähän ne holkit. Kun tämä tässä on kumikaapelia näin. Ja kumikaapelit ovat kaikki monisäikeisiä. Niin idea on se, että siihen pistetään holkki ja sitten tosta jonnekin liittimään. Noin, sitten tuohon on ilmestynyt myöskin läpivienti. Pistänpä sen tästä näin. Ja sitten tosta kiristän sen ensin näin. Sitten tosta vähän kipeäksi, vähän otetaan tosta ja kiristetään vähän holkkitiivit. Että osa ei tuu. Näin. Ja tossa toimii myös siis tossa vedon poistajana tällä hetkellä. Noin. Ja mä en sitten näitä halua tästä lyhentää yhtään mihinkään. Ja pistän tosta, lähden vaikka tästä tekemään näin, että täältä toi maartus. Pistänpä sen sitten tonne.
tänne. Ja tämä maadotusriviliitin on myöskin semmonen, että siinä periaatteessa myöskin maadottuu sitten tämä niinku runko. Eli siinä on yhteys siinä maadotusriviliittimessä periaatteessa sitten tänne pohjaan. Se on niinku näin. Noin. Tosta vielä vähän kiristä. Noin. Sitten tosta tuolta. Ja seuraavaksi otan sitten tosta nollan, kun se on tuossa vieressä. Otanpa täältä. Ehkäpä se olisi voinut ehkä olla vähän ylempänä tämä dinikisko, mutta sitten olisi voinut tulla semmonen ongelma, että toi Lamberelle ja muut systeemit tossa sitten ei olisi siihen mahtunut. Nimittäin tähän tulee vielä semmonen homma, että tämmönen kansi tähän päälle, että missä sitten lukee, että moottori käy ja moottori ei käy ja niin poispäin. No niin, höpinät sikseen. Sitten tosta varmaan pistän sen tuolta. Näin. Eli kyllähän tässä periaatteessa tämä niin kuin asennustyö kun tekee, niin se liitoksen luotettavuus on semmonen mikä on. Sitten kun ne kytkennät niin kuin hallitsee jollakin tavalla siinä, niin seuraavaksi voisi miettiä sitä, että onko se kytkentä sitten siinä niin kuin se liitos luotettava. Et jos vain sitten kytkee jotakin jonnekin kuoriin vähän huolimattomasti tai muuta, niin joku ruuvi kiristääkin sitä eristettä tai muuta. Voisi hyvin olla semmonenkin sitten siinä mahdollista. Okei. No sitten tuossa toi viimeinen olisi toi sitten mukamas L1 tossa, eli sininen, tuskea tuolla. Ja sitten se olisi tossa sitten näin. Vähän vedän tosta ja noit, niin ne on siellä. Mä voisin tähän jonkun nippu sitten varmaan laittaa tuohon vielä, että se pysyy sitten tossa. Näissä videoissa muuten ei ole varmaan yhtään nippustetta koska laitettu, mutta nyt sekin tapahtuu. Eli tämmöisen idea on se, että pystyy tosta sitten laittamaan nippuun jonkun tämmöisen nipun, oli mikä vaan, niin tosta läpi. Ja se kiristyy niinku sitten tohon. Tulisi näin. Sitten tämä tästä pitää poikkasta, totta kai. Ottaa pihteen jossain. Fluke-pihdit. No hyvä. Noin. Se olisi semmonen. Noin. Olemme tästä siis tehneet nyt sitten tänne asti kaikki. Tosta tänne, tonne ja tänne. Ja se moottorin kytkentä mikä tässä nyt sitten on, se oli tehty jo. Se oli jossakin semmoisessa videossa, missä mä lähdin näitä kolmivaihemoottoreita tekemään, niin voitte katsoa sen sieltä. En tee nyt uudestaan, en mä jaksa, kun se on kerran tehty jo. Nooni, elikkä tämä tässä sitten oli se päävirtapiiri. Eli tästä lähdettiin liikkeelle, tuolta sulakkeesta lähdettiin vaiheet, nolla ja maa. Sitten tonne tehtiin täällä se kytkentä ja päästiin sitten tonne asti. Loppujen lopuksi moottorille olisi tässä. Varmaankin seuraavaksi sitten olisi toi ohjausvirtapiirivuoro. No mä kuitenkin tässä jatkan vielä liittyen tähän päävirtapiiriin, niin periaatteessa tässä näin, että vähän riippuu ehkä niin kuin mestasta tai kohteesta, niin kaikki nämä täällä, niin olisi tehty sillä tosi jouhevalla johtimella, mikä nimi oli MKEM, eli M-kemmi tai M-kemi, mikä onkaan halu käyttää. Niin siinä on hyviä ja huonoja puolia. Hyvä puoli on siinä semmonen, että niin saa tehtyä tosi kauniita niin kuin nippuja niistä tonne. Että se nippu tossa niin kuin menee tänne hienosti kauniisti tonne jonnekin. Mutta sitten taas toisaalta, että tuolla M-kemillä ja MKlla niin ei välttämättä saa tehtyä tämmösiä, tai ei saa tehtyä tämmösiä niin kuin hienoja 90 mutkia näin. Sitten tulee semmonen niin kuin pyöreä juttu tossa. Eihän sillä ole mitään väliä sen kytkennän toiminnan kannalta. Mutta kyllähän tämä on vähän tämmönen esteettisyyslaji jollakin tavalla myöskin, jossa minä en ole ehkä ihan paras, mutta kuitenkin. No niin, sit jatketaan. Moro.